Moro moro, mä oon Rane ja tervetuloa mun kanavalle. Tällä videolla on nyt oma spesiaalitarkoitus. Kun mä julkaisen tän, niin se tarkoittaa sitä, että mulla on silloin 100 tilaajaa. Jotenka kiitoksia kaikille tilanneille. Mun tavoite on täynnä. Mä 2 vuotta sitten, kun Vapunkorvilla avasin mun kanavan, niin mä silloin ajattelin itse mielessä, että jos mä saisin sen 100 tilaajaa, niin mä olisin erittäin tyytyväinen. Ja se on nyt sitten tullut täyteen, koska tää video on tullut julki. Tää on kuvattu nyt juhannuksen jälkeen, koska nyt lähestyttiin 90 tilaajissa, niin mä sen kuvasin nyt ennakkoon, kun oli aikaa. Ja julkaisen sitten, kun se määrä on tullut täyteen, että ei tiedä, että onko nyt joulu sitten vai seuraavan vuoden pääsiäinen, mutta että kuitenkin. Ja tosiaan kiitoksia kaikille tilanneille ja toivottavasti olette nauttinut tästä sisällöstä, mitä mä oon tuottanut, koska tällä hetkellä mä tunnen, että mä en ole tehnyt sitä turhaan ja että mä oon tehnyt sitä myös joillekin, enkä vain pelkästään itselleni. Niin kiitoksia siitä. Se, mitä mä nyt ajattelin tällä videolla tällainen erikoisjaksossa tehdä, niin on se, että vähän avata tätä juttua, että mistä kaikki alkoi ja mikä tää Rane on niin sanotusti miehiään. Eli on 41-vuotias, tällä hetkellä sinkku, asun Janakkalassa ja ammatiltani on sisustuskirvesmies. Ja kaikennäköistä tulee näprättyä. Ja näköjään olen myös Parman syöttinä tässä. Ja sitten tarkoitus olisi jatkaa näiden videoiden tekemistä. Ja toivottavasti viihdytte niiden parissa jatkossakin. Mulla olisi vielä jokunen paikka tästä läheltä näyttämättä ja sitten noita reissuja ja tapahtumia ja paikkoja, mitä nyt tässä kesän aikana tulee, niin olisi tarkoitus kuvata. Ja eipä siinä. Mulla olisi toi ei ole matonkuivausteline toi tuolla. Siellä olisi nyt se, että mistä kaikki alkoi. Ja tässä tapauksessa niin saamme palata vuoteen 1995. Ja mä en tarkoita tällä nyt sitten mitään maailmanmestaruusjuhlia, vaan että siinä vuonna 1995 niin hommasin ensimmäisen kaksipyöräisen, mikä oli ajateltuna tieliikennekäyttöön. Mulla oli ollut pihaleluja niin sanotusti sitä ennen, mutta että mistä kaikki alkoi, mikä antoi mulle kipinän siihen ja sen vapauden tunteen, mikä elää tänä päivänäkin ja tuntuu, että se vaan vahvistuu koko ajan. Niin se syyllinen on tuolla, tosin ei sama yksilö, koska sen aikanaan tietysti tuli laitettua se niin kuin kiertoon, mutta sitten tuossa 12 vuotta sitten niin mä löysin hyväkuntoisen, vähemmän ajetun mitä se mun oma oli ja muuten täysin vastaavan laitteen. Ja se on nyt tuolla alla ja mä sen paljastan teille ihan just. Elikkä tää niinku oli nyt tässä tän spesiaalin tarkoituksena, että vähän niinku avata tätä hommaa ja no mitä musta itsestäni vielä Helsingissä syntynyt aikanaan ja sieltä vähitellen tänne Janakkalaan saakka kulkeutunut erinäisten paikkakuntien kautta tuossa väliltä, että on kaupunkielämä tullut tutuksi ja on tullut tää maalaiselämäkin tutuksi, että kaikennäköisessä ympäristössä on tullut asuttua. Ja tää nyt tosiaan mun omalta kotipihalta täältä Janakkalasta kuvattu, että tämmöisessä maisemissa nyt tällä hetkellä. Mutta, tai pitäisikö sanoa mutta sen kummemmitta lätinöitä, niin lähdetään katsoa, mitä tuolta löytyy.
Joo, elikkä kyseessä on siis enpäs paljastanutkaan teille vielä. Joo. Otetaanpas nyt tosta tuo suoja pois, ei kiusata teitä sen enempää. Niin. Tämmönen laite. Kuinka moni on yllättynyt merkistä? No, ei siellä merkillä nyt niin. En mä mikään merkkiuskollinen ole. Mutta elikkä kyseessä on siis Suzuki S1, Soliferin valmistama Suomessa, eli suomalaista työtä. Ja Suzukia tässä nyt käytännössä on vain moottori, mistä se on nyt sitten nimensä saanut. Eli runko ja kaikki muut laitteet on tosiaan Soliferin tuotantoa. Ja eli PVn moottori, 50-kuutioinen ja 12 millinen kaasari, mikuinen niin kuin niissä yleensä. Ja tässä kyseisessä yksilössä mä oon vaihtanut siihen vuoden uudemmasta mallista niin kuin vakio läppäsylinterin, mikä uusiutui. Ja sen erottaa siitä, että se on hieman pienempi kuin tuo sylinterikansi ja että se on valunrautainen. Ja siitä sen niin kuin tunnistaa siihen alkuperäiseen vakioon, joka olisi alumiininen ja hieman isommilla noilla rivoilla. Ja niissä on myös semmoset värinänestokumit noissa kylissä niissä vakiosylintereissä. Viritysasteena on tosiaan vain toi aavistuksen tehokkaampi vakiosylinteri kuin sen läppäventtiilin ansiosta. Ja sitten tietysti tehoputki, että se jaksaa kulkea 45 mun kokoisella kaverilla tuolla, että pystyy niin kuin ajamaan rajoitusten ja lain salliman nopeuden mukaan. Kun täysin vakiona vakioputkella ja vakiosylinterillä ja kaikilla kuristuksilla, niin tämmöisen huippunopeus oli jo silloin teini-aikana niin 35 kilometriä tunnissa. Tosin silloin sai ajaa vain 40. Niin että nyt täytyy hieman sanotaanko näin, antaa sen hengittää tuon moottorin vapaammin, että me saatiin se, että se kulkee sen 45 aikuisellakin ihmisellä. Enempäähän sen ei tarvitse kulkeakaan. Tämä yksilö on 94 vuosimallia, vaikka se on 95 rekisteröity. Et se on niin kuin edellisen vuoden mallia. Ja se, mistä näistä tunnistaa vuosimallia, niin 93 ja 94 valmistettiin tätä sinistä. Ja 90 ja 92 välillä se oli muuten sama, mutta oli valkoiset katteet. Ja sitten 95-97, missä oli se niin kuin tää sylinteri ja tuorevoitelujärjestelmä, niin sen verran uusiutu tekniikka, niin silloin oli musta-keltainen väritys. Ja nämä on ruvennut käymään aika harvinaiseksi tänä päivänä, että vaikka suosittu hyvä moottori ja näin, mutta että valmistusmäärät saattoi olla sen verran pieniä, että niitä sitten ei ole hirveästi tähän päivään enää säilynyt. Ja 80-luvulla oli myös niin kuin Suzuki Solifer S, mikä tunnetaan banaanimopona mustakeltaisen värityksensä puolesta. Ja se oli samankaltainen, mutta että runko oli eri ja katteet oli eri, mutta moottori oli sama. Se oli niin kuin se esiaste. Mutta se ei ollut näin enduromainen, että tämä oli niin kuin sarjassamme ensimmäisiä enduromopoja, mitä siihen 90-luvun aikaan oli saatavilla. Et oli muitakin merkkejä, mutta ne oli erittäin harvinaisia kanssa. Ja se, mikä niin kuin aikakauteen kuuluu, 6 voltin järjestelmä, ei ole vilkkuja eikä mitään. Ja ei ollut edes levyjarruja. Eli oli rumpujarrut. Ja
edessä ja takana. Ja varsinkin edessä tyyppivikana näissä oli se, että ne saattoi lukkiutua. Eli jos ajo noin 3000 kilometriä, niin se lasittui noin jarrupinnat ja se tavallaan leikkasi kiinni. Eli se saattoi vetää jopa asfaltilla niin jarrutuksessa sit lukkoon hyvinkin kevyellä jarrun käytöllä. Kun ottaa huomioon, että nämä jarrut oli lähes olemattomat noin niin kuin muuten. Mutta siitä selvisi, että kun ne jarrujen pinnat, kosketuspinnat, niin vähän näytti hiomapaperiin niille 1000 kilometrin välein, niin se ei päässyt lasittumaan ja sitä ongelmaa ei tullut. Ja silloin ei vetänyt lippoja, koska kerron tämän siinä mielessä, että koska mulle kävi niin. Ja sitten tiesin pari muutakin tyyppiä, joille kävi. Ja se, mikä on niinku poikkeuksellista, että tankki on aavistuksen läpinäkyvä, eli bensamäärän saattoi nähdä siinä, että heilutteli tankkia ja polttoaineen pinta näkyy, että paljonko siellä on bensaa jäljellä. Ja tosiaan näitähän epäonnisesti näitä kun tää on tämmöistä joustavaa muovia, niin näitä on yritetty sitten aikojen saatossa maalata. Ja siinä suhteessa vähän huonoa onnea siinä suhteessa niille, jotka on yrittänyt, että noissa kateosista on semmoista muovia, että näissä ei meinaa melkein mikään maali pysyä kiinni. Mä oon onnistunut itse kyllä, mä oon harjoitellut ja kokeillut, mä oon onnistunut kohtuudella, mutta se, että jos tulee voimakas vääntyminen, niin se yleensä sitten kyllä se maali repee, että se ei kestä. Ja se, mikä on huomioitavaa, ei kannata edes yrittää maalata polttoainetankkia. Polttoainetankki hikoilee polttoainehöyryjä läpi. Jos mä laitan vaikka tähän jonkun tarran, sen takia toikin on ruuveella tuossa kiinni, alun perinkin, että jos tähän laittaa vaikka tarran, niin sinne tulee hetken päästä niin ilmakuplaa sinne tankin sisälle. Noin vuorokaudessa sinne tulee kuplia. Eli jos vaikka tarrottaisi koko tankin, vaikka se on noin hankalan muotoinen, se on täynnä ilmakuplia. Siinä ei yksinkertaisesti, niin sitä ei pysty pinnottamaan tarralla, maalilla tai millään. Et ei kannata edes yrittää. Niitä löytyy, että jos haluaa niin kuin vaikka mustan, mullakin tuolla on, niin sitä keltamustaa mallia, niin siinä oli musta tankki. Ja sen mustan tankin, vaikka se olisi vähän kauhtunut, niin mä oon saanut kiilotettua ja elvytettyä sieltä sen värin niin kuin paremmin pintaan. Nämä siniset valitettavasti, kun nämä haalistuu, niin ne haalistuu. Sitä ei oikein saa sitä väriä sieltä enää esille. Mutta mustassa niin sen saa niin kuin vähän syvennettyä sitä väriä ja korjailtua, jos haluaa. Siihen oli myynnissä aikanaan, että sai kaikki kateosat sai myös mustana hetken aikaa. Myytiin niinku semmosia tarvikeosia, mutta ne on äärimmäisen harvinaisia tänä päivänä. Et niitä ei iso erää ollut. Ja mä oon tätä tosiaan koittanut entisöidä. Mä oon saanut uusia kateosia löytänyt ja koittanut vaihtaa uutta osaa ja käynyt tätä läpi pikkuhiljaa. Tää ei ole vielä aivan täydellinen. Tarvii vielä vähän työtä. Mutta että ajan kanssa tätä on tässä tullut tehtyä ja sitä mukaan kun on löytynyt. Mulla on myös olemassa tuohon se vakioputki ja äänenvaimennin, mitkä on kanssa aika harvinaisia tänä päivänä. Niin mutta käytännön syistä niin täytyy nyt pitää tehoputkea. Ja tosiaan 4 vaihdetta, niin kuin vaihdekaavio näyttää. Ja 1,5 hevosvoimaa tuottaa moottori, niin on niin kuin vakiona. Jostakin kumman syystä rekisteriotteessa lukee 1,5 kilowattia, mutta todellisuudessahan se ei sitä ole. Ja no näissä oli rengastuksena oli semmoiset katutyyppiset renkaat silloin, mutta että niiden saatavuus ei enää, tai niitä ei tarvitse saada mistään. Niin mä oon laittanut nappularenkaat plus se, että ne on miellyttävämpiä ajaa hiekalla. Et se niin on mulla ollut ajatuksena, että mä pystyn käydä ajelemassa
noita pikkuteitä sitten tuolla koluamassa ja kattelemassa ja tutkimassa, niin sen takia on nappularenkaat, niin ei ole sitten niin liukasta. Ja tosiaan tää yksilö oli varsin vähän ajettu, että tässä on 3500 mittarissa, ja kun mä tätä läpi kävin, niin mulla ei ole syytä epäillä sen paikkaansa pitävyyttä. Tää näyttäisi kuin moottorikin, että se olisi siinä kunnossa tosiaan, että sillä on ajettu vain sen verran. Omallahan mä silloin ajoin 18 000 kilometriä 3 vuodessa, että tietynlaiset kulumiset ja huollot tuli mulle tutuksi, mitä missäkin vaiheessa vaati tehdä. Mutta tää on tämmönen laite. On hieman eri kaliberi kuin noin mun toiset laitteet. Mutta eipä kai siinä. Mä kuule ajattelin, että otan teidät kyytiin ja käydään tälläkin heittää pieni koeajo. Että käynnistys näissä on hyvin yksinkertaista. Ja siitä tietää, että se on oikein säädetty, kun sen saa ykkösellä kädellä kahvasta käyntiin. Ja joillekin varmaan hyvin tuttu ääni ja nostalginen ääni toikin. Osa varmaan muistaa sen kanssa siitä, että jos naapurustossa on ollut enemmän niitä, niin on ollut niin raivostuttavaa, kun niitä on saanut kuunnella. Mutta ja haistella. Muistetaan, että on kyseessä 2 tahtia. Joo, ei kai kuule hei siinä. Rane vetää ajokamat päälle ja lähdetäänpäs kuule tonne tien päälle vähän fiilistelemään. Tällä kertaa ehditään katselemaan maisemia vähän enemmän. Palataan siellä tien päällä. No niin, tervetuloa taas kyytiin. Äänenlaadusta en uskalla sit yhtään luvata mitään. Mulla on crossekypärä ja se on avoin tietenkin. Toivotaan, että jotain selvää saa. Ettei mene täysin pelkäksi rätinäksi. Plus sitten, että tää pyörä voi olla vähän ääntä pitävä, sanotaanko näin. Ei kai siinä, lähdetään tunne ajelle. Merkille pantavaa tämmöisessä tietysti on, että huima kiihtyvyys. Huima jarrutusteho, täysjarrutus. Mutta parhaimmillaanhan tää niinku käytännössä on näillä tämmöisillä hiekkateillä. Kuuluakaan mitään. Pahoittelut, jos ei kuulu.
ajatella, kuinka nuori ranepoika 25 vuotta sitten oli iloinen, kun sai kokea vapauden tunteen. Jaksa. Tää on kyllä niinku ihan paras laite just jos koluaa tämmösiä teitä, niin sen takia mä tavallaan hommasinkin. Lehmille ihmeteltävää. Ammuu vaan teillekin. No se mikä ihme toi. Pitäisikö tällä lähteä Lappiin joku kerta? Ehkä ei.
Vaikka tämä onkin niin alkeellinen laite, niin yllättävän mukavaa kyytiä tällä silti on. Ei kulje kovempaa. Jaksaa. Sillä lailla. Toivottavasti tosta nyt sai jotain selvää muutakin kuin kauheata pörinää. Ja tämmönen spesiaali Ranelta tällä kertaa. Et on se 25 vuodenkin jälkeen niin on se ihan hauska laite. Nostalginen peli ja silloin ihan kiva käydä silloin tätä heittää tämmönen pikku lenkki. Tosiaan kolutan noita pikkuteitä, et siihen se on ihan omia. Ihan omiaan kyllä, että et ei kai siinä kun kovaa ajo niin sanotusti. Ja tämmösiin kuvia, että tämmösiin tunnelmiin nyt vois päätellä tän spesiaalijakson tällä kertaa sitten. Ja nähdään taas sit seuraavilla videoilla vähän isompien pyörien parissa. Mutta se on moro ja palataan. Mä lähden himaan.